Aapotti, moro. 38 alla. 40 pitää saada. Ei auta. 48kin menee, mutta ei tässä ruveta aamuasti kuvaamaan. 40 painetaan ja otetaan tähän videoon oliiveja, niin. Ja tuossa on juusto-oliivi, piri-piri ja tuommoista. Katsotaan kohta. Oi vittu. 40 tulee täyteen. Oi vittu. Jesus motherfucker. Tää on ihan hirveetä. Maistetaan. Halpoi oliivei. Tää hirvittää maistaa näitäkin. Tää maistetaan. Elikkä meillä on tossa meillä on sitruunatäytteisiä oliiveja. Otetaan siitä ensimmäinen. Tai siitä heitetään lattialla, se on toinen vaihtoehto. Hyvä makunen, ei maistu sitruunan pätkääkään. Piri. Tää vittu kierrä siellä. Okei. Aivan sontaa. Tai siis maistuu oliivillä. Okei, tää on kova. Ui vittu. Se vastuu sille, mille pitääkin, eli piripiirinä. No nyt on tää suurin pelko, eli tätä mä oon pelannut, siis juusto. Mitä vittua? Juusto. Ui vittu, ihan hirveä. Oi vittu, chilihomen juusto oli vitsä, mikä on siellä ollut pitkän aikaa, niin oi vittu. Ei. Otetaan uudestaan, tää on kova. Tää piri. En mä varmaan tässä juoru kuin tän yhden, mutta nyt rupeaa menee tiukille ja menee varmaan. Pitää kohta laskea, mutta mulle 40 alkaa olla. Ei siinä.